Täällä kirkossa ollaan aina aikaisemmin näin ennen joulua oltu joulukirkossa, mutta nyt se tapahtuu näin striimattuna. Tuntuu vähän erikoiselta, kun kaikki kirkon penkit on ihan tyhjiä. Joka tapauksessa me aloitamme. Jesajan kirjan 9. luvussa sanotaan näin. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa kirkka. Sinä teet runsaaksi riemua, annat suuren ilon. He iloitsevat sinun edessäsi, niin kuin elonkorjuun aikana iloitaan, niin kuin saaliin jaossa riemuitaan. Sitten jatkaa. Sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Hän kantaa valtaa harteillaan. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhti. Suuri on hänen valtansa ja rauha on loputon Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnassaan. Tämä oli ennustus monen sadan vuoden takaa joulusta. Joulun evankeliumi on Luukkaan evankeliumi luvusta 2. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreneuksen ollessa Syyrian käskynhaltija. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattuunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä onnessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti esikoisensa. Hän kapaula lapsen ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudun oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille, että te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimissä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärille suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen. Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisille, joita hän rakastaa. Kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, nyt Betlehem. Siellä me näemme sen, mitä on tapahtunut, sen, minkä Herra meille ilmoitti. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seinässä. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä heille oli lapsesta sanottu. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissä. Mutta Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkisteli sitä. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistivät Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. 5 päivän päästä on jouluaatto. Sitä monet teistä olette pitkään odottaneet. Mutta tänä vuonna 2020 sitä joudutaan viettämään koronakurimuksen takia kovin eri lailla kuin aikaisemmin. Perinne, jolloin koko suku yhtä aikaa on koolla, ei nyt toteudu. Joudumme tyytymään erilaisiin etäyhteyksiin. Tällöin yksinäisyys on monen mummon ja papan todellisuus. Heillä on kova ikävä tavata juuri teitä koululaisia. Niin rakkaita te heille olette. Mutta nyt ei kannata vaipua masennukseen, epätoivoon, päinvastoin. Teet viisaasti, jos annat isovanhemmillesi sellaisen joululahjan, jonka he tulevat muistamaan lopun ikänsä. Kerro heille, miten tärkeitä he ovat sinulle olleet ja ovat edelleen. Tällöin saat miettiä ja muistella kaikkia niitä hyviä tapahtumia, joita te olette yhdessä vuosien saatossa tehneet.
Uskon, että tämän tapainen joululahja on paras, jota tänä jouluna voit tehdä. Kyse on aidosta välittämisestä. Sillä nuo isovanhemmat ovat ostaneet sinulle kuitenkin yhtä ja toista vuosien aikana. Eikä ainoastaan ostaneet, vaan antaneet rakkautta, joskus myös rahaa. Nyt jouluna 2020 on palautteen antamisen aika. Ja jos näin toimit, siis kerrot heille, mitä he sinulle merkitsevät, silloin sinäkin saat hyvän mielen. Jouluna Vehmaan hautausmaalla palaa varmasti 2000 kynttilää. Ne ovat sytytetty heille, joita ei enää keskuudessamme ole, mutta meillä on heistä hyvät muistot. Joulu on antamisen ja saamisen aika. Se poikkeaa sisällöltään muusta vuodenajasta. Joulun kuuluu sanoma Jumalasta, Jumalasta, jolla on hyvä tahto meitä ihmisiä kohtaan. Kerran Jumala tuli ihmiseksi juuri jouluna. Silloin Itämaan viisaat, nuo kolme tietäjää, saapuivat kaukaa kumartamaan vastasyntynyttä seimen lasta. Tämä jouluperinne on kestänyt jo 2000 vuotta, koska sen sanoma on niin suuri. Tämän sanoman edessä meidän tulee hiljentyä. Muutoin on vaarana se, että kiireen keskellä me voimme kadottaa koko joulun sanoman ja jäämme siksi ulkopuolisiksi siitä. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että koko maailma on verolle pantava. Löydä tämän jouluevankeliumi Luukkaan evankeliumi luvusta 2. Muutama jaetta myöhemmin Luukas päättää jouluajan. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja Kristus ja te löydätte hänet. Hyvää joulun aikaa kaikille koulun opettajille, keittiöhenkilökunnalle, vahtimestareille ja tietysti oppilaille.